menee. Kaunilla syötö tavoittaa Ollilan ja sitten mennään pisteelle! Nyt kuitenkin Radulovic lähtee vauhtiin ja on hyvin varma rankkari, ei voi vaan yhtään mitään. OJK siirtyy 1-0 johtoon. Radulovicin kauden 4. kaappi 4 otteluun. Maali per pelitahtia. Painaa näitä häkkejä. Tällä kertaa pisteeltä. Ja ne alun epäonnistumisen ovat vain historiaa. Nyt OJK johtaa tätä ottelua 1-0, mutta tästä rankkarin tuomiosta muuten kyllä keskustellaan vielä jälkikäteen. Joka tapauksessa pallo on taas pisteellä. Ja nyt se on Oulun vuoro. Jesse Östö pitää maansa puhtaana toistaiseksi kaikissa peleissä tähän mennessä. Pystyykö nollaamaan Ashley Coffey? Coffey ja ampuu! Ampuu AC Oulu tasoittaa Jesse Östille. Pitkä nolla peli. Putki menee poikki. Ja keltapaidat pääsevät juhlimaan kannattajiensa edessä. Huono haltuunotto tulee todella kovaa sitten jaloille. Kun yrittää pelastaa tilannetta, osuu myös palloon kyllä. Mutta kyllä tästä on tultava kortti ja sen väri on punainen. Soiri etenee, ei kovinkaan pitkälle. Ja nyt Viljasen pilli menee suuhun ja sieltä kuuluu pielykset sen merkiksi, että tämä peli on päättynyt. Ja se on päättynyt 1-1 lukemiin Töölössä. OJK johti Radulovicin maalilla 1-0. Se tuli pisteen.